Lukematon määrä merenkulkijoita on löytänyt reittinsä kotisatamaan majakoiden avulla. Suuri on myös se joukko, jotka ovat jostain syystä menettäneet näkö- tai kuuloyhteyden näihin meriemme suunnan näyttäjiin. Kaunis päivä voi yhtäkkiä muuttua hurjaksi myrskyksi, näkyvyys voi kadota kokonaan, aallot voivat nousta kymmenien metrien korkeuteen, sumu voi sakeutua niin voimakkaaksi, että tuskin voit erottaa omaa ojennettua kättäsi. Kauan sitten jossain kulki laiva kauniin auringon alla, mutta yöksi tuuli kääntyi ja säätila muuttui dramaattisesti myrskyksi. Laivalla kuitenkin valmistauduttiin viettämään kapteenin kunniaksi järjestettävää juhlaa. Ja vaikka laiva keinui kovin ja myrsky oli kova, ei se juhlajärjestelyjä haitannut. Laivan komentosillalla oltiin kuitenkin huolissaan. Myrsky vain yltyi ja monenlaisia vaikeuksia oli havaittavissa, joista myös kapteenia informoitiin, mutta kapteeni ei niistä nyt välittänyt, koska hän luotti miehistönsä ja etenkin se, että hän ei halunnut, että mikään pilaa hänen juhliaan. Komentosillalla tilanne vain paheni, koska tutka oli mennyt epäkuntoon ja laivan sijainnista ei nyt ollut tarkkaa tietoa. Ja tässä huonossa säässä ei nähty edes sitä majakkaa, jonka olisi jo pitänyt näkyä jonkin aikaa. Majakan valoa etsittiin kiikarin avulla ja kuunneltiin sumutorvea, mutta mitään ei näkynyt eikä kuulunut. Nyt kapteenille vietiin jo viesti, että laivan sijainti ei ole tiedossa ja että pahimmillaan voidaan ajautua karille. Tästä suivaantuneena kapteeni löi viestintuojaa suoraan kasvoihin sekä käski tämän häipyä ja lähetti terveisiä komentosillalle, että laiva täytyy ohjata turvallisesti kohti kotisatamaa, mutta niin, että näitä juhlia ei saa häiritä. Ja juhlat olivatkin ylimmillään, kun komentosillalla huokaistiin helpotuksesta, kun huomattiin, että majakan valot näkyvät. Mutta heti kohta joku huusi, että laivahan on majakan väärällä puolella, ja samalla kuului valtava raastava ääni, kun laivan kylkeen kalliot repivät ammottavan aukon, josta tulvi vesi valtoimenaan laivan sisuksi. Niin kuin kävi Titanikin, niin kävi tässäkin. Ihmisen ylpeys nousi järjen tilalle. Se ylpeys vei voiton kaikesta muusta. Raamatussa Jumala puhuu meille monissa paikoissa siitä, kuinka meidän täytyy kulkea oikealla tiellä, oikealla väylällä, sillä tiellä, joka johtaa perille. Siellä varoitetaan hyvin paljon meitä siitä, että jos me liukenemme väärälle tielle tai kuljemme väärään suuntaan, me olemme silloin hukassa. Siellä on kovia varoituksia heti Vanhasta testamentista alkaen siitä, että meidän tulee kulkea oikealla tiellä. Toinen Mooseksen kirja 18 ja jae 20 sanotaan, ja neuvo heille tie, jota heidän on kuljettava, ja mitä heidän on tehtävä. Toinen Samuelin kirja 22 jae 31
Jumalan tie on nuhteeton. Herran sanaa tulessa koeteltu, hän on kaikkien kilpi, jotka häneen turvaavat. On meillä valtava Jumala, joka on asettanut meille tällaisen sanan Raamatussa meidän turvaksi, meidän ohjeeksi, meidän tieksi kulkea perille. Niin kuin nämä majakat näyttävät laivoilla ja merellä, missä on erittäin vaarallista kulkea, ellei ole oikealla tiellä, on meille vaikuttava ja todella hyvä esimerkki siitä, mitä tapahtuu, jos menemme väärälle tielle, väärälle linjalle, väärälle väylälle, niin kuin merellä sanotaan. Me emme voi poiketa mihinkään muuhun suuntaan, mitä Raamatussa ei ole meille sanassa, Jumalan sanassa osoitettu. Psalmissa 1, 6. jakeessa sanotaan, sillä Herra tuntee vanhurskasten tien, mutta jumalattoman tie hukkuu. Psalmi 18, jae 30. Jumalan tie on nuhteeton, Herran sanaa tulessa koeteltu, hän on kaikkien kilpi, jotka häneen turvaavat. Jumalan sana on nuhteeton, joka on tulessa koeteltu. Ei siis pala tulessakaan, ei pala missään. Ja se on meidän kilpi, se on meidän turva, se on meidän majakka, jonka valoa meidän tulee noudattaa, minkälainen se sitten lieneekin. Se voi joskus ohjata meidät kauas, määräkohteesta, meidän tulee kiertää jotain kareja, meidän tulee välttää jotain juttuja, mitä tulee maailmassa eteen. Ja se vain on niin. Ei meillä ole mitään muuta tietä, jos me meinaamme perille päästä. Ja tämä on merenkulussa erittäin tärkeää. Se on aivan elinehto. Ei ole mitään mahdollista päästä perille, jos ajat karille. Mutta tällä Jumalan tiellä on kuitenkin meillä mahdollisuus päästä perille, jos me ajamme karille. Tässä kohtaa me tulemme siihen, mitä Kolkatalla tapahtui silloin, kun Jeesus ristiin naulittiin. Kun Kolkatalla vuoti Jeesuksen sovintoveri, siinä kiteytyi kaikki se työ, mitä oli tehty ennen tätä ristin kuolemaa. Ja kuinka Jeesus kärsi meidän puolesta, sovitti meidät, lunasti meidät. Meidät syntiset läpikotaisin, kurjat ihmiset, jotka vain syntiä tekisimme, jos emme tuntisi Jumalaa. Ja vaikka tunnemmekin, niin silti olemme syntisiä. On turha kuvitella, että mennään jotenkin korkeammalla tai hienommin, kun nyt ollaan elämä Jeesukselle annettu. Me tarvitsemme tätä ristintyön sovitusta joka päivä. Alvariinsa meidän on mentävä sinne ristin juurelle, polvistuttava ja pyydettävä armoa ja anteeksiantoa Jumalalta, kun tämä meidän kurja luontomme tahtoo meitä koko ajan väärään suuntaan viedä. Mikä ihanuus onkaan se, että kun me kuljemme tätä tietä, mikä on ristillä sovitettu, ja Jeesus ylösnouseen on sen lunastanut meille, niin kerta kaikkiaan meillä kuitenkin on vielä mahdollisuus, vaikka me olemme näin kurjia. Ei meillä muuten olisi mitään mahdollisuutta. Ja kun meillä on tämä Jumalan sana. Tämä sana on nyt tärkeä asia, koska tätä sanaa siitä ruvetaan lipeämään. Ja kuvitellaan, että voidaan ikään kuin loiventaa näitä asioita. Mutta Raamatussahan ei missään kohtaa loivenneta tätä veren evankeliumia, vaan se pysyy koko ajan samana. Se ei ole muutettavissa meidän ihmisten toimesta. Ei ole muuta väylää perille kuin se väylä, minkä Raamattu meille osoittaa, minkä nämä majakat, poijut ja muut merimerkit osoittaa sen laivalle, niin nämä ovat meille osoitettu tässä meidän elämässämme Raamatussa, Jumalan sanassa, joka alusta asti on ollut ja tulee olemaan ikuisesti.
Psalmi 104,3 jae 8. Suon minun varhain kuulla sinun armoasi, sillä sinuun minä turvaan. Osoita minulle tie, jota minun tulee käydä, sillä sinun tykösi minä ylennän sieluni. Valtavaa, mitä tämä sana meille opettaa. On todella valtavaa, että meillä on tällainen mahdollisuus elämässämme. Voi sitä raukkaa, joka hylkää Jumalan sana. Älä rakas ystävä, jos olet kahden vaiheilla, joko olet ollut uskossa tai olet uskossa tai et ole uskossa, mikä tahansa on tilanteesi, älä hylkää Jumalan sanaa. Tämä tie on kaitatie, mutta se perille vie. On valtavaa. Ei nämä laivatkaan seilaa niin kuin koko merta läpi ja nauti joka aallosta tai mistä tahansa, vaan mennään sitä tietä, mikä on edullisin ja nopein ja turvallisin. Ja näinhän meidän täytyy täällä meidänkin elämässä mennä, että me päästään perille. Turha mutkitella mitään vääriä teitä. Valmistakaa Herralle tie. Tie on tärkeä, että se on valmistettu. Voidaan kuvitella, että esimerkiksi laiva, joka tulee satamaan, saattaa tulla hyvinkin pienestä, kapeasta väylästä, jotta se pääsee turvallisesti sinne satamaan. Esimerkiksi Helsingissä tullaan mereltä sinne Etelä-satamaan, niin on erittäin pieni. On mahtavaa nähdä, kuinka laivat tulee pienen pienestä salmesta läpi sinne satamaan, joka on suojassa niiltä merentyrskyiltä. Matteus 7 jae 13 sanoo näin: menkää ahtaasta portista sisälle, sillä se portti on avara ja tie lavea, joka vie kadotukseen. Ja monta on, jotka siitä sisälle menevät. Elikkä nämä väärät tiet, nämä avarat tiet, jotka monesti näyttää olevan hyviä ja päällepäin mentävän näköisiä ja kauniita ja voi olla vaikka mitenkä ihanaa, tosta vaan suikastaa läpi, mutta se voi olla tuhon tie. Ja usein se onkin tuhon tie. Tässä haluan kiteyttää kaiken tähän, mitä Johanneksen evankeliumin 14. luku ja 16. sanoo Jeesuksen sanoneen meille. Ja kuunnelkaa tarkkaan. Minä olen tie ja totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Piste. Ei ole olemassa mitään muuta tietä kuin se tie, minkä Jeesus on meille osoittanut, mikä Jumalan sanassa on. Se rohkaiskoon jokaista tälle tielle aikovaa, tällä tiellä olevaa, että meillä on kaikki, mitä me tarvitsemme Jumalan sanassa. Minä olen tie ja totuus ja elämä. Ole siunattu, rakas ystävä, ja jää Herran haltuun, Herran huomaan, Herran vierihoitoon, taivaallisen Isän rakkaudellisiin käsiin. Ole siunattu, rakas ystävä.